huomenta vaan kaikille. Mun nimi tosiaan Tapani Korhonen, ollut firmassa nimeltään Voima Corporation nyt kohta 6 vuotta. Ja oikeastaan alusta lähtien ollut mukana kehittämässä tätä teknologiaa. Ja taustoina asunut Tampereella ja Jyväskylässä ja Brasiliassa useamman vuoden ja ollut töissä vähän niin maalla, merellä kuin ilmassakin. Ja tässä nyt joku 30 slaidia yritän käydä tässä nyt 1,5 tunnin sisään. Aika visuaalisia toivon mukaan. Yritän vähän kertoa meistä taustoina ja sitten paketoida kohtuullisen suurta laitoskokonaisuutta, että miten hyödynnetään tätä Vertex-ohjelmaa ja sitten millä tavalla se modulaarinen. Ja tosiaan historiasta vähän, että alun perin lähdettiin tekemään, meidän tuote on tosiaan tämmöinen modulaarinen jätteenpolttovoimalaitos ja lähtiin hyvin isolla visiolla, että viedään suomalaista osaamista maailmalle ja alusta lähtien ollut, ollut niin kuin ulkomaat se varsinainen päämarkkina ja samasta syystä johtuen nyt kaikki tekstit tulee englanniksi, mutta meillä ei oikeastaan suomenkielistä materiaalia ole tällä hetkellä ollenkaan. Täällä on hyvin pieni dynaaminen tiimi. Meillä on 8 henkilöä on niin kuin tässä päivittäisessä tekemisessä mukana. Ja sitten vähän saadaan lisää mausteita tuommoisesta, kun Sumitomo Fosterwheeler tuli meille mukaan tuossa 2 vuotta sitten tukemaan. Ja tässä 5-6 vuoden aikana niin noin 400 projektia maailmalla on tällä hetkellä kehityksessä. Edelleen huutaa sen ensimmäisen kaupan klousaamista, mutta monta kertaa ollaan oltu ihan siellä kalkkiviivoilla viimeisten joukossa. Ja tällä hetkellä noin 50 projektia on aktiivisesti kehityksessä ja annettu 20 sitovaa tarjousta maailmalle. Projektien arvot on tuolla 25-30 miljoonan joukossa. Ja tuossa oikeastaan se kuvatus tuolla, silloin kun mä tulin taloon, niin konsepti näytti tuolta. Eli tosiaan tämmöinen jätteenpolttovoimalaitos, hyvin tämmöinen, sanotaanko vanhaan teknologiaan perustuen, että melkein kaikki suomalaiset laitokset ja suurin osa ulkomaisistakin laitoksista, perustuu tähän samaan. Ja alussa oli se konsepti, että käytetään vain semmoisia teknologioita, jotka on jo olemassa. Ja ne tavallaan pistetään uusiin kääreisiin. Ja tuossa oli 24 konttia ja lämpöteho oli noin 10 megawattia. Eli tarkoittaa noin suurin piirtein, että 100 000 suomalaisen jätteet poltettaisiin tuolla. Ja pitkälti niin kuin päämarkkinat oli tuolla oikeastaan Afrikassa ja kehittyvissä maissa, joissa niin kuin tämmöinen perinteisten one-off tai tämmöistä räätälöityjä laitoksien tekeminen on jokseenkin mahdotonta. Ja niin kuin oikeastaan se koko juttu, että vanhat teknologiat uusissa kuorissa. Ja laitos näyttää jotakuinkin tällä hetkellä. Siinä jonkun verran on päästy eteenpäin ja se varsinainen ydinjuttu tuossa on sitten niin kuin toi varsinainen itse jätteen polttovoimalaitos. Kerron siitä kohta. Ja mikä sen ajatus on, niin että kuinka poltetaan tämmöistä teillekin kotitalouksista, mitä tulee niin kuin tämmöinen perussekajäte tai polttokelpoinen jäte, niin menee tämmöiseen samantyyppiseen laitokseen tuossa vähän matkan päässä. Ja siitä lämmöstä sitten tehdään energiaa ja sähköä. Ja tosiaan Suomessa on 8 samantyyppistä laitosta, saman teknologian perustuvia pienin muutoksin. Ja 80% maailman jätteen polttovoimalaitoksista perustuu ihan tuohon samaan teknologiaan.
ihan nopeasti, lyhyesti kerron tuosta, että mitä tuo prosessi varsinaisesti on itse asiassa. Niin tuossa jäte syötetään sisään tuolta yläkautta ja se, mitähän tämä vilkkuu, syötetään sitten niin kuin tuonne kutsutulle arinalle. Se on niin kuin vähän portaikko, jossa joka toinen porras liikkuu ja sitten syötetään se jäte sen läpi. Puhalletaan vähän ilmaa sitten alakautta ja yläkautta. Sitten sekoitetaan vähän kiertokaasuun tuolta loppupäästä, otetaan sitten myöskin tonne ja poltetaan se tuossa kontrolloidusti. Ja sen jälkeen sitten siitä otetaan lämpö talteen tuon kattilan kautta. Ja sieltä alkupäästä täältä tulee pohjatuhka ulos, jolla voidaan sitten käyttää maanrakennuksissa tai betoniteollisuudessa tai jossain vastaavissa. Ja tosiaan kerätään sen lämpötalteen tuommoisen metalliputkeen, jokunen kilometri taitaa olla tuossa. Ja sitten myöskin jonkin verran lentotuhkaa tulee sieltä niin kuin kattilan alaosasta, mikä myöskin kerätään sitten pois sieltä. Ja sitten lopussa on savukaasun puhdistus, eli sinne syötetään vähän neutraloivia kemikaaleja, aktiivihiiltä, ja kerätään sieltä sitten niin kuin pahimmat päästöt pois ja sitten pitkälti hiilidioksidi ja vesihöyry saadaan piipusta sitten ulos. Ja jatkuvasti mitataan niitä päästöjä, että ei tosiaan mene ilmakehän eikä ympäristöön sitten mitään haitallisia aineita suuremmissa määrin. Ja sitten oikeastaan siihen varsinaiseen päivän aiheeseen, eli tähän modulaarisuuteen. Että hyvin pitkälti alusta lähtien ollaan niin kuin mietitty, että miten me voidaan toi kaikki laitokseen liittyvät niin kuin yhdistää toisiinsa, miten me voidaan niin kuin suhteellisen suuria ja monimutkaisiakin kokonaisuuksia niin kuin hallita ja tarjota niin kuin sitten tuonne maailmalle projekteihin. Ja oikeastaan se niin kuin pienin tuotekokonaisuus, mitä me myydään, on tuossa kuvassa näkyvä toi kattilalaitos, ja se on sitten jaettu tuommoisiin sektioihin. Eli siinä on tämmöisiä isompia kokonaisuuksia, joilla on tietty prosessitarkoitus, ja ne koostuu sitten niin kuin moduuleista, ja tuossa kokonaisuudessa on noin 50-60 moduulia. Ja sitten näytän tässä pari esimerkkiä. Toinen on tuosta niin sanottu tyhjät vedot ja sitten tuommoinen konvektio-osuus. Ja tuossa on oikeastaan nyt se ensimmäiset tyhjät vedot esitettynä, eli siinä on 10 esikasattua moduulia ja sitten tuommoinen tavallaan niin kuin IKEA-huonekalussa asennuskitti, että paljon puttereita bussissa. Ja sitten visualisoitu, että kuinka ne mahtuu sitten niin kuin kuljetettavaksi tuommoisille laveteille. Ja ihan alun perin se idea oli, että käytettäisiin niin kuin merikontteja. Myöhemmin huomattiin, että merikontti itse asiassa on vähän niin kuin rakentaisi laivaa pullon sisään, että se tuo enemmän ongelmia kuin ratkaisee se itse merikontti. Mutta pidettiin kuitenkin sitten niin kuin tämmöinen mitoituksena, että se voidaan helposti viedä minne päin tahansa maailmassa, niin toi laitos ja tuossa on sitten vain esitetty se, kuinka se sopii niin kuin tuommoisen 40 jalan merikontin tilalle oikeasti. Ja ihan sitä samaa metodologiaa noudattaen, niin sitten toinen osuus kattilasta, eli siellä on sitten niin kuin näitä itse moduuleita, ne nyt sattuu olla noin 20 jalan mittaisia, ja sitten taas menee niitä irto-osia siinä perässä. Ja toi oli niin kuin tavallaan se skaalautuminen pienempään päin. Ja sitten voidaan myöskin skaalata tuota koko laitosta suurempaan päin. Eli toi 15 megawattia tai niin kuin, se on noin 120 000 ihmistä about, mitä tuommoinen, niin kuin, mitä se jätemäärä niin kuin tavallaan tarvitsee. Mutta sitten toki se on joillekin liian pieni, joillekin liian suuri. Niin sitten me voidaan skaalata sitä laitosta suuremmaksi lisäämällä toinen samanlainen linja. Ja sitten niin kun näistä kuvista näkyy, niin siellä muuttuu. Tietyt osat pysyy samana ja osa osuuksista sitten kasvaa. Et siellä on niin kun tämmöisiä
perustoimintoja tukevia, joita ei tarvitse niin kuin aina tuplata, vaan ne käyttää sitten vain yhtä yksikköä. Ja nyt sitten niin kuin myöhemmin ollaan myöskin menty tähän, että niin kuin myöskin voidaan sitä itse megawattitehoa skaalata, eli nyt moduulien koot hieman muuttuu. Ja toi niin kuin perussuunnittelu, se Vertex on meillä se niin kuin päätyökalu. Meillä on oma ympäristö, johon käytetään niin kuin ulkopuolista suunnittelijoita, ja kaikki suunnittelu tehdään suoraan tähän meidän omaan niin kuin ympäristöön, että meillä on niin kuin paras mahdollinen hallinta sitten sinne tuotetiedossa ja konfiguroitavuudessa kaiken dokumentaation ja muun taustalla. Eli tosiaan tuo Plantti ja se Flow on sitten niin kuin ne päätyökalut. Ja sitten myöskin kehitetty aika paljon noita raportointityökaluja. Eli saadaan myöskin sitten niin kuin Flowsta projektin etenemisen myötä niin kuin piirustuksista, suunnittelustatuksesta ja näistä sitten paremmin yleiskuva, että missä mennään. Ja mitä muita työkaluja sitten käytetään, niin käytetään tuommoista kuin Blender. Se on avointa lähdekoodia ja täysin ilmainen ohjelmisto, jolle pystyy kyllä tekemään monenmoista, jos vain jaksaa harjoitella sen käyttöä. Ja miten tässäkin esityksessä oikeastaan kaikki nuo mallit on tehty, niin otetaan Vertexistä tämmöinen niin kuin DAE-export, mikä tulee hyvinkin helposti sitten tuonne Blenderin puolelle. Ja siellä vähän sitten joudutaan ehkä säätämään joskus värejä, mutta se on suhteellisen simppeli prosessi. Mutta sitten siitä voidaan tehdä niin kuin animaatiota tuossakin aikaisemmin, mikäli se polttoanimaatio, niin se on muun muassa tehty tällaisilla niin kuin hyvää tämmöistä fysiikkamallinnusta. Ja puita ja ympäristöä niin kuin voidaan sitten ostaa muualta kohtuullisen niin kuin edullisestikin, ja sitten vaan istutetaan se laitos siihen ympäristöön. Että tämmöisen visuaalisen puolen niin kuin koitettu panostaa paljon, että saadaan niin kuin, sanotaanko ehkä perusvastaavasta teollisuudesta poiketen niin aika hyviä myyntimateriaaleja näistä. Sitten mikä myöskin yleensä asiakkaita kiinnostaa, niin on että sopiiko se laitos ylipäätään sinne tontille. Tai heillä joskus voi olla hyvinkin pieniä tai monimutkaisia niin kuin, saitteja, mihin se täytyisi mahtua. Niin välttämättä edes tiedä niin kuin ihan kaikkia muuttuvia tekijöitä. Niin kuin projektikehitys saattaa olla 3-6 vuotta. Niin alussa heillä pitäisi olla hyvin paljon materiaalia, mitä niin kuin näyttää eri tahoille. Ja miltä se näyttää siellä saitilla ja mistä tulee polttoaine. Me pystytään niin kuin hyvin nopeasti sitten niin kuin luomaan tämmöinen kuva asiakkaalle ilman mitään sen suurempia kehitystöitä, että tuolta se nyt sitten näyttäisi, ja sitä voidaan sitten myöhemmin viedä eteenpäin, kun projekti varsinaisesti kehittyy, mutta tämä niin kuin auttaa paljon niitä asiakkaita niin kuin saamaan tavallaan lupaprosessit ja kaikki muut, jotka kestää sitten helpostikin vuoden tai puolitoista, niin saa kuitenkin sinne niin kuin fiksut materiaalit heti alkuun sitten käyttöön. Sitten mitä muita työkaluja käytetään, niin meillä on kokeiltu näitä pariakin eri niin kuin pelianimaatiopuolen juttuja. Nyt tällä hetkellä käytetään tuommoista kuin Unreal Engine, joka on ihan peliteollisuudesta tuttu. Ja sinne teetetetty ulkopuolisessa firmassa sitten niin kuin tämmöinen käännöstyökalu, että otetaan steppifaili, nyt otettiin parhaaksi, se otetaan Vertexistä ulos. Sitten me on laitettu Flowhun muutamia niin kuin tämmöisiä tiettyjä parametreja liittyen tuohon sekvensointiin, että me pystytään simuloimaan niin kuin sen laitoksen rakennusta ennen kuin se on edes niin kuin viety saitille. Ja ihan sitten niin kuin pystytään Excel-pohjaisesti hyvin nopeasti vaihtamaan rakennusjärjestystä. Ja siihen taustalle sitten myöskin rakennettu niin kuin semmoista, että pystytään niin kuin nostureiden sijaintia ja niin kuin tavallaan sitä rakennusprosessia simuloimaan niin kuin eri tavoin ennakkoon. Ja myöhemmin on tarkoitus tämän päälle rakentaa sitten
sitten niin kuin myöskin tämmöinen laitoksen henkilöstön niin kuin koulutus ynnä muut. Ja sitten tämän lisäksi, että tehdään niin kuin laitos, mekaniikkasuunnittelu, sen tuotehallinta, kaikki modulaariseksi, niin myöskin ollaan menty tähän samaan ajatteluun niin kuin pahoittelut, että ei näy kovin hyvin, mä koitan selittää. Eli, myöskin niin kuin dokumentaatio, niin okei, no me ollaan pitkälti sitä niin kuin Wordissä tehty niin kuin varmaan 99% meidän alan firmoista tekee, mutta niin kuin jo tausta-ajatuksena on se ollut, että nämä täytyy jollakin tavalla niin kuin pystyä, että sä voit pitää niitä niin kuin tekstin palasia tiettyyn osa-alueeseen niin kuin yhdessä, että se ei ole aina sitä yhden ja saman emodokkarin muuttamista, niin meillä on sitten tämmöinen yksi softa käytössä, jossa me pystytään niin kuin, tavallaan sinne vaan luodaan yksi tämmöinen niin kuin paragraph, mikä se on, lauseke, tai se voi olla ihan pelkkä kuva, tai se pystytään pilkkoon niin kuin hyvinkin pieniksi kokonaisuuksiksi. Ja sitten se dokumentti oikeastaan niin kuin luodaan vaan luomalla sisällysluettelo. Raahataan vaan niitä tekstin palasia, ja sinne voidaan tehdä sitten niin kuin tämmöisiä niin kuin dynaamisia tekstinpätkiä, että me vaan valkataan, että okei, no mikä se on se konfiguraatio, mikä niin kuin asiakkaalle on menossa, niin se täyttää sitten niin kuin automaattisesti siellä tietyt kentät. Ja niin kuin asiakas saa semmoisen dokumentaatio, joka on oikeasti tehty just sillä laitostyypillä, niin toi helpottaa tosi paljon hommaa. Ja sitten joskus ehkä joku on Wordin kanssa kiroillut, että kun muutat jotain, niin se muuttaa vähän turhan paljon sitä muotoilua, niin tällaista ei tarvitse siitä niin kuin välittää yhtään mitään, pistää vaan se puhtaan tekstiin ja näin poispäin. Ja sitten ollaan jonkun verran tehty tämmöisiä, tavallaan minkä näissä projekteissa tyypillisesti on niin kuin se suurin ja ehkä vaikeinkin homma, että kun lähdetään tämmöistä one-off-projektia, joka tehdään täysin räätälityönä, niin ensimmäinen puoli vuotta niin kuin selvitellään asioita ja lasketaan, ja mitä sä haluat ja paljonko me tuotetaan. Ja se on semmoista niin kuin todella pitkäkestoista peliä oikeastaan, että päästään edes, niin kuin, että kannattaako tätä projektia viedä eteenpäin vai ei. Niin me ollaan niin kuin heti alusta asti tehty, toi on semmoinen varmaan 25-sivuinen Excel, joka pystyy laskemaan sen koko laitoskokonaisuuden niin kuin sähkön tuotot ja minkälainen konfiguraatio sille asiakkaalle pystyy, niin pystytään tekemään tuo noin 30 minuutissa. Et tavallaan niin kuin se helpottaa hirveästi sitä asiakkaan niin kuin sitä ensimmäistä vaihetta, että okei, kannattaako tätä projektia lähteä edes viemään eteenpäin vai onko tämä niin kuin taloudellisesti kannattava. Ja me lasketaan sitä jo suoraan sitten 30 vuotta siitä eteenpäin, että mitä se mahtaisi olla niin kuin kaikkien CAPEX- ja OPEX-kustannuksien suhteessa ja montako vuotta takaisinmaksuaika. Ja tavallaan tämä sitten luo myöskin sen pohjan sille niin kuin, tai tämä työkalu ensinnäkin asiakkaalle, että minkä verran se tekee rahaa tai paljonko se maksaa. Ja sitten niin kuin meillä on toinen työkalu, josta tavallaan se myynti voi tehdä sen myyntikonfiguraation kullekin asiakkaalle. Ja sitten me myöhemmin voidaan engineering puolelta tavallaan täyttää ne slotit, mitä he on niin kuin sinne tehnyt. Ja sitten tuossa tuo oma päätuotetta tietysti pääasiassa tehty tässä viimeiset vuodet, mutta huomattu, että noita ihan samoja metodologioita voidaan käyttää melkein mihin tahansa olemassa olevaan prosessiin. Ja sillä saadaan tiettyjä etuja kyllä siihen suunnitteluun, että, ja etenkin niitä tavallaan projektikehityksen ja niin kuin saadaan sitä aikaa voitettua sieltä projektin kehityksen alkupäästä erityisesti. Ja tosiaan nyt sitten niin kuin tämmöinen hiilidioksidin talteenottolaitos on niin kuin kehitetty myös, käytetään ihan täysin samoja noita suunnittelumetodologioita ja mitä ikinä liittyy laitossuunnitteluun ja sähkösuunnitteluun, niin noudattaa ihan niitä samoja juttuja. Totakin voidaan skaalata sitten monella eri tapaa. Ja sitten myöskin tämmöinen, en edes tiedä suomenkielistä nimeä, se on varmaan joku hydroterminen hiilettäminen tavallaan.
painekattila, jossa sama prosessi, mikä tapahtuu luonnossa, kuinka öljy ja maakaasu on muodostunut ja kaikki niin kuin, niin, fossiiliset polttoaineet ylipäätään, niin se on tavallaan nopeutettu prosessi, että se mitä tapahtuu miljoonissa vuosissa, niin tapahtuu muutamassa tunnissa tuossa laitoksessa sitten. Nyt jää paljon aikaa kysymyksille. No, kiitos Tapani, mielenkiintoinen esitys. Mä voin kysyä pari kysymystä, jos ei kellään mulla sillä kättä ylhäällä. Niin mainitsit, että te olette suomalainen firma ja teette paljon kansainvälistä kauppaa, niin olettaisin, että siellä on myös aika paljon kilpailua, niin millä lailla te, tai mikä on tavallaan te teidän vahvuuksia, millä te saatte kauppoja tuolta maailmalta? Joo, eli tavallaan se pääjuttu tuossa on, että kun yleensä se projektin kehitys ja aikaisemmin on tehty niin kuin vähän todella suuria laitoksia, koska se suunnittelu ja niin kuin lupahakemukset, kaikki se projektiin liittyvä kehittäminen on ollut niin kuin todella pitkä prosessi. Se on edelleen sitä, mutta niin kuin ei ole aikaisemmin koskaan kannattanut tehdä tämän kokoisia laitoksia. Tästä tulisi niin kuin aivan liian kallis. Se on niin kuin paljon järkevämpi tehdä niin kuin Suomessakin olevat laitokset, ne on ehkä 4-5 kertaa suurempia kuin tuo meidän laitos. Ja tällä hetkellä meillä ei oikeastaan ole juuri kilpailua tässä, niin kuin, koska muut ei ole tehnyt sitä suunnittelua tällä tyylillä. Me teki aina niin kuin räätälin työnä tehdyt sitten suunnittelut. Ja niin kuin se on oikeastaan se meidän varsinainen valtti, että pystytään tekemään pieniä. Ja kaikki on niin kuin alun perinkin suunnittelussa tähdätty niin kuin sarjavalmistukseen nimenomaan. Et monissa noissa niin kuin räätälöidyssä laitoksissa siinä on myöskin paljon sitä, että asiakas haluaa jotain tietyn tyyppistä venttiiliä tai tavallaan siinä on todella paljon sitten säätämistä, mutta meillä on enemmänkin tämmöinen niin kuin black box, että okei, me vaan ratkaistaan se sun ongelma, että kerro minkälaista jätettä ja paljonko sähkö maksaa ja otettu niin kuin ihan erilainen myyntikantti sitten siihen niin kuin, ja se on tavallaan se meidän juttu, että pystytään nopeasti tekemään niin kuin se homma, mitä muilta taloilta menee todella kauan. Siinäpä se oikeastaan. Ja niin sen verran piti vielä sanoa, että nyt myöskin koko maailma on muuttumassa siihen, että aikaisemmin tehtiin tosiaan suuria laitoksia, joista tuli sitten niin kuin sähköä useampaan pienempään kuntaan. Ja nyt niin kuin koko muutos on oikeastaan, oltiin jokseenkin ehkä siinä mielessä edelläkävijät, että me nähtiin, että niin kuin tämmöiset pienemmät hajautetut yksiköt on paljon niin kuin järkevämpiä. Että kun tuossa joskus, tai yhtä keissiä laskettiin Nairobiin, oli niin, että minkälainen ero on, jos tehdään yksi iso laitos ja viedään sinne kaikki jätteet, tai sitten tehdään kaupungin ympärille 5 pienempää laitosta, niin pelkästään niin kuin polttoainekustannuksista noin 4 laitosta tuli sinne ilmaiseksi, koska niin kuin se logistiikka yksinkertaisesti vaan niin kuin ei kannata rahdata sitä polttoainetta kovin kaukaa. Kyllä, kiitos. Entäs sitten tuo valmistus, eli kun sitten sitä laitosta aletaan valmistaa, niin onko se toimitus niin kuin yhdestä toimipisteestä sitten maailmalle vai onko se? Eli tosiaan tuossa niin kuin, ei tosiaan pystyttäisi tekemään niin kuin, näin pienellä tiimillä tuon kokoista laitosta niin kuin millään. Ja meillä on siinä paljon niin kuin, osatoimituksia, eli siellä on niin kuin, jotain tiettyjä osuuksia laitoksesta, vaikka turbiini tai kondensserit tai sitten toi itse polttotekniikka tai savukaasun puhdistus, niin tulee tämän niin kuin laitos, tai toimittajilta, jotka tekee niitä ihan suurinkin laitoksiin. Se vaan, että niin kuin yleensä näissä suuremmissa laitoksissa niin tehdään ensin, joku konsulttiyhtiö tekee sen suunnittelun, sitten se haalii sinne erilaisia savukaasun käsittelylaitteistoja. Ja tavallaan se räätälöidään niistä ihan samanlaista paketeista kuin tässä meilläkin. Mutta me on, niin kuin, me on jo valittu ne tietyt toimittajat tietylle niin kuin osa-alueelle laitoksista. Ja sitten tehty heidän kanssa jo suunnittelua niin paljon siihen, että ollaan päästy ylipäätään tähän pisteeseen. Että se on niin kuin hieman erilainen se koko lähtökohta, että me tehdään niin kuin suunnittelua suoraan niiden, vaikka nyt Arina-toimittajien kanssa, ja keskustellaan koko ajan, että kuinka me saadaan parhaiten niin kuin soviteltua nämä tavallaan näistä
muista projekteista, niin ne tekee nämä kaikki säädöt siinä niin kuin sille projektille. Ja tietysti mitä enemmän siellä on niin kuin poikkeavuuksia ja miten hyvin on alkusuunnittelu tehty, niin saattaa olla paljonkin sitten niin kuin ratkaistavaa. Mutta me on pyritty tekemään ne kaikki jo niin kuin vuosia aikaisemmin. Kiitos. Reijolla on täällä yksi kysymys. Joo, kiinnostaa elinkaari kaiken kaikkiaan. Miten te olette mukana sit sen elinkaaren hallinnassa selkeän, kun se laitos rallattaa siellä, kuten olen käyttänyt sanaa. Ja toinen kysymys siihen heti perään, että tuostahan on saatavissa järkyttävä määrä dataa. Käytättekö te sitä mitenkään? Kyllä. Eli tosiaan nyt sitä ensimmäistä kauppaa niin kuin edelleen jahdataan ja toivon mukaan ensi vuonna saadaan lopultakin klousattua. Se ensimmäinen, ja tosiaan nämä kaikki jutut on niin kuin jo, me ei ole vielä niitä aktiivisesti kehitetty, mutta ne on niin kuin jo takaraivossa, että ne niin kuin kehitetään myöskin eri tavalla kuin monissa näissä muissa, että kun yleensä normaali projektissa, niin silloin laitostoimitus ja sen jälkeen ne sitten rupeaa huolehtimaan niistä niin kuin omilla työkaluillaan. Ja totta kai me halutaan olla siinä mukana, että periaatteessa toi se ensimmäinen laitosversio, niin me lohkaistaan siitä se oma laitos verteksiin, ja se lähtee elämään siellä sitten niin kuin omaa elämäänsä, ja niin kuin halutaan paljon just kehittää nimenomaan tähän niin kuin operation and maintenance-puoleen. Että me voidaan niin kuin heille tarjota niin kuin erilaisia seurantajuttuja ja olla aktiivisesti niin kuin siinä niin kuin auttamassa sitä itse laitoksen elinkaarta. Plus sitten, että meillä on siinä mielessä hyvinkin uniikki mahdollisuus, että kun on kyseessä tämmöinen sarjatuotanto on niin kuin ajateltu laitos, niin myöskin ne seuraavat laitokset tulee noudattamaan näitä samoja juttuja, pitkälti varmasti samat komponentitkin siellä. Niin se, että silloin taas hirveä assetti sitten, että me seurataan niitä laitoksia, kuinka ne toimii. Ja kaikki niin kuin SCADA ja automaatiopuoli on myöskin rakennettu tähän samaan tyyliin, että me saadaan tavallaan sieltä niin kuin inputtia heiltä ja pystytään asiakkaalle sitten niin kuin tämmöistä ennakoivaa huoltoa niin kuin suunnittelemaan. Ja muun muassa niin kuin Fortumin kanssa on tätä niin kuin kehitetty ja tarkoitus viedä myöskin eteenpäin siltä osa-alueelta, että se on niin kuin jo suunnitelmissa